Moikka kaikille. Nyt me näytän, miten mä kuorutan kakun kreemillä. Mulla on tässä marenkikreemiä. Tämä ohje löytyy blogista ja YouTube-sivuilta. Ja mulla on tästä pyörivä alusta, mikä ei ole tietenkään pakollinen, mutta tää on ihan näppärä. Tää kakku tulee, tää on osa kerroskakkua, niin tää ei ole siksi vielä tarjoilu alustan päällä. Tässä tosiaan nyt ainakin minun tyyli, miten minä kuorutan kakun. Tämä marenkikreemi on tosi näppärä, koska tämä on tämmöistä tälleen helposti levittyvä. Pelkkä voikreemi tuppaa olemaan vähän jämäkkä. Sitä tietenkin voi käyttää mikrossa pari sekuntia, että se vähän pehmenee. Mutta se monesti vaan siinä se kakku lähtee siihen mukaan, kun sitä yrittää levittää. Ensin tähän kakun pinnalle tehdään tämmöinen crumb coat, eli tämmöinen ohut kerros, joka siihen tarttuu nämä kakumuruset kiinni, että sitten kun tulee se toinen kerros, niin siitä seuraavasta kerroksesta tulee puhdas ja tasainen. Ja mä aloitan ensin aina tästä kakun päältä ja tästä sitten pikkuhiljaa lähdetään tänne reunoille siirtymään. Tämä kakku päällystetään massalla ja on tosi tärkeää, että tämä kerrosta siellä massa alla on tasainen, muuten siitä tulee muukkunen siitä sokerimassa pinnasta. Ja jos mulla yleensä on täytteessä liivatetta, niin on myös tärkeää, että tämä kreemikerros täällä alla on tarpeeksi paksu, koska tuo liivate ei saa joutua kosketuksiin sokerimassan kanssa. Sokerimassa alkaa sulaa ja sitten tänne alustalle voi alkaa ilmestyä nestettä ja se on tietenkin tosi rumaa ja noloa juhlissa. Mutta tämä ensimmäisen kerroksen ei tarvitse olla kovin paksu, riittää, että tämä vähän niin kuin vaan verhoaa tuon pinnan. Tämä voi antaa jähmettyä jääkaapissa sitten hetken ja sitten tehdä vielä toinen samanlainen kerros. Niin, nyt tämä ensimmäinen kerros oli vähän jähmettynyt. Mä vähän lisään tätä kreemiä vielä. Sitten voi tehdä vielä silleen, että kun tämä kakku on kunnolla kuorotettu, niin se laittaa jääkaappi. Ja sitten kun se on jähmettynyt siellä ihan kunnolla, niin talouspaperilla vielä painelee ja silottaa oikein sen pinnan. Että siitä tulee aivan suora, mutta en mä yleensä jaksa ihan niin paljon vaivaa. Nähä kyllä se riittää, että se on veitsellä silotettu tämä pinta. Tietenkin nuoliolla voisi tasoitella, mutta mä oon jotenkin tottunut tämmöiseen perusveitsen käyttöön. Mulla on täällä vadelmamousseja sisällä muun muassa täällä kakussa. Niin sitten kun se vaaleanpunainen väri ei enää kuulla tuolta läpi, niin sitä kuorutetaan tarpeeksi. Eikä se sitten varmasti pääse pilaamaan sitä sokerimassaa siitä pinnalta. Tämä kakkupohja on semmoinen supersukkalainen kakkupohja, jonka ohje löytyy myös blogista ja YouTubesta, että miten mä sen valmistan. Olla aika suora nyt jo. Vatupassilla voi tietenkin vielä testata, että onko tämä kakku täysin suorassa. Se on kerroskakuissa hyvin tärkeää. Jos tämä kakku olisi tässä vaiheessa vähän vino, tämä nyt näyttää olevan aika suora, mutta niin tältä puolelta esim. Jos olisi vähän kaltevampi, niin sitä kreemiä vaan lisätään sille puolelle vähän enemmän korkeammaksi ja tasoitetaan sitten tuota pinnaa. Moi, nyt mä näytän, miten mä kuorutan kakun kermalla. Mulla on tässä kermavaahtoa ja 6 desiä ja
2 ruokalusikallista vaniljakreemijauhetta. Kajamäköyttää sen vaahdon. Viimeistään sitten siellä jääkaapissa ja se kermapursutukset pitää hyvin muotonsa. Kannattaa aina käyttää sitä vaniljakreemijauhetta. Sitä saa ihan perusmarketeista. Kermavahto on valmista, kun se on kiiltävää, mutta se on kuitenkin tämmöistä paksua. Sitten mulla on tämmöinen mega iso tyllä. Katsotaan käyttöpussi. Tällä on näppärä noita reunoihin saada tarpeeksi. Mä otan tämmöisen otteen. Tämä voisi laittaa myös joku ison lasiin päälle tämän pussin, mutta kyllä se menee tälleen kädessäkin. Ja tässä on 2 päätä tämmönen. Se tulee tämmöstä sahalaitasta ja tämmöstä suoraa. Meille riittää tämä suora. Nämä sivut jää kermavahdon peittoon tuohon kakun päälle. Tulee pala sokerimassaa tämän pinnalle ja siihen tulee sitten koristeet. Ne koristeet pysyy parempana, kun siinä on kuitenkin sitä massaa vähän välissä. Näin tällä tyllällä saa nämä reunat siistiksi ja niihin saa kuitenkin tota kermaa saada reunalla aika paljon. Että se kakku maistuukin jollekin ja toiseksi sitten, että siitä saa tosiaan niin tasaa sen siitä reunasta. No reunat vielä siistitään, mutta tämän kakun päälle mä levitän myös tätä kermavaahtoa, koska se eristää kosteutta ja se auttaa meidän sokeriin massapalasta tarttumaan. Mä oon leikannut valmiiksi tonne sen palaan sitä semmoisen 4-muotoisen palan sokerimassaa ja antanut sen vähän aikaa tuossa jämäköityä, koska jos se ihan semmoisena pehmeänä laittaa tähän kakun päälle, niin se helposti menee reunoilta semmoiseksi aaltoilevaksi muukkuseksi. Sitten mulla on tuolla semmoinen palettiveitsi, semmoinen aika iso, ja sillä on nuo reunat näppärä käydä vielä läpi. Sitten on vielä tämmöinen kikka, että vesilassiin voi kostuttaa veistä. Ja se tekee tuosta pinnasta vielä vähän tasaisemman. Mä yritän näistä nurkista saada semmoiset terävät. Koska tänne reunoille mä en tee pursotuksia, vaan näitä olisi tarkoitus jäädä ihan suoriksi. Vähän epätasaisesti. Nyt voitaisiin laittaa se sokerimassa nostaa tuon päälle. Eli tässä on tämä pala, on se vieläkin tosi pehmeä. Se ei ole tuossa kauaa kuivanut, mutta pikkasen jämäköitynyt kuitenkin. Tänne tulee vielä kermapursutuksia sitten.